Heippa rallaa. Hei, tervetuloa taas Fitissä podcastin pariin. Toinen tuotantokausi starttaa nyt. Ja kuten ehkä huomaatte, muutoksen tuulet puhaltaa, koska mulla on silmälasit. Ja toisekseen, mulla on uusi juontajapari tälle kaudelle. Henkilökohtaisista syistä Tiia ei päässyt tälle kaudelle mukaan. Ja me tultiin yhdessä tähän lopputulemaan, että Sanni Lahtinen juontaa mun kanssa tämän toisen tuotantokauden ainakin. Ja ei kyllä olisi voinut kuvitella ketään parempaa juontokaveria tähän. Ja mä toivon tosiaan, että tekin tykkäätte meidän tulevista jaksoista. Meillä on tulossa tosi mielenkiintoinen tuotantokausi. Sanni, tervetuloa! Mun nimi on tosiaan Sanni Lahtinen ja mä oon ihan super iloinen siitä, että Tiia ja Veera pyysi mua tähän juontajahommiin. Pääsen vallottaa ihan uutta aluetta. Ihan super kivaa. Nopea ehkä esittely, että kuka mä oon. Eli tosiaan Sanni Lahtinen ihan täysin Helsingistä ja teen työkseni valmennuksia. Se on ihan mun päätyö ja myöskin sit sosiaalista mediaa työkseni. Ja en malta odottaa. Meillä on tulossa ihan super mielenkiintoisia vieraita ja varmasti niin kuin monille tuttuja nimiä. Toivottavasti viihdytte meidän parissa. Kyllä. Ja Sannikin on itse asiassa kilpailukkaan Wellness Fitnessessä sekä sitten Vapari Fitnessessä, eikö niin? Kyllä. Ja sieltäkin löytyy sitten kokemusta fitnessen saralta. Kyllä. Kaupallisessa yhteistyössä Nextorin kanssa. Ja meillä on ihan superdiili teille. Jep. Nimittäin nyt saatte Nextorilta 50 päivää ilmaista kuunteluaikaa. Sieltä löytyy yhteensä 20 tuntia kuunneltavaa ja luettavaa. Ja tämä tarjous koskee uusia sekä palaavia käyttäjiä. Ja sä pääset lunastamaan tämän tarjouksen osoitteesta www.nextori.fi/fitissa. Tämä on Fitissä podcast. Eli pidemmittä puheitta aloitetaan jakso ja otetaan meidän ensimmäinen vieras sisään, eli Aada. Tervetuloa. Kiitos. Ihan superkiva olla täällä. Mä sanoin Veerallakin, että mä en ole pitkän aikaa ollut missään podissa. Ja varsinkin tällä, että on video päällä, niin tämä on ihan nyt niin kuin uusi juttu. Se on hyvä. Super. Voitaisiin ihan tähän alkuun, niin kerro lyhyesti vähän, että kuka sä oot, mistä sä tuut, mitä sä teet. Lyhyt esittely. No mä oon Aada, nuori yrittäjä Mimmi Helsingistä, alunperin Seinäjoelta. Ja no tyyppinä mä oon sellainen tosi kupliva, energinen, positiivinen, semmoinen kupliva, temperamenttinen. Mm. Se on ehkä, ne on ne kaksi sanaa, mitä mä aina niin kuin, millä mä kuvailisin itteeni. Aika hyvä adjektiivivalinta, kupliva. Jep. Kyllä, jep, se oli hyvä. Hei, mennään meidän tämän päivän aiheeseen. Varmaan tullaan puhumaan aika paljon kaikenlaista, mutta aloitetaan tästä, että sä tosiaan kisasit viime vuoden keväällä, oliko näin? Joo. Body Fitnessessä. Ja sä oot nyt tuonut esille avoimesti somessa, että sä et aio enää välttämättä kisata. Mm. Niin mistä nämä niin kun ajatukset lähti ja miten päädyit tähän? No siis, mähän en missään vaiheessa sanonut, että en ikinä enää kisaa, koska mä en voi sanoa, että en ikinä, koska se kiinnostaa mua ihan hirveästi, se laji, se kiehtoo mua. Mutta mä tulin siihen päätökseen silleen, että mä aloin alkuvuonna vähän miettiä sitä, että no miksi mä tätä teen? Että onko tää semmoinen juttu, tai oliko esimerkiksi kisapreppi semmoinen, mikä antoi mulle enemmän, mitä se niinku ottaa? Ja sitten kun nyt mä oon tänä vuonna niinku ihan täysin panostanut valmentamiseen, ja se on ollut niinku se ihan 100% mun juttu, niin sitten mä jotenkin aloin miettiä sitä, että no ensinnäkin sä et voi niinku kilpaurheilla täysiä ja valmentaa täysiä ja kasvattaa sun yritystä täysiä koko ajan, niinku kaikkea samaan aikaan. Ja mulla on vähän sellainen paha juttu, että jos mä jotain teen, niin mä haluan tehdä sen täysiä. Ja sitten siinä kohtaa mä rupesin miettimään sitä, että toi valmentaminen ja niinku yrittäjänä oleminen niin on jotenkin niin paljon niinku, mä saan siitä niin paljon vielä enemmän kuin sitten, että mä kisaisin. Ja just se, että niin kun mä voin itse treenaa kovaa, mä voin hyvin, syön hyvin ja sit saan auttaa vielä muita samalla, niin mä valitsen sen 100 kertaa mieluummin kuin sen, että mä treenaan kovaa, en voi hyvin ja syön vähän. Enkä saa valmentaa tai en pysty ja jaksa valmentaa. Niin sit se oli aika silleen selkeä. Kyllä. Ja fitness on siitä kiva laji, että siinä voi kisata milloin vaan. Tai niinpä. Silleen, että ei ole mitään aikaikkunaa, että nämä vuodet ja that's it, vaan on master-sarjoja niinpä. Vaikka. Ja, se on kyllä siitä kiva, että sä voit milloin vaan päättää, että okei, nyt mulla on taas fiilis, että mä haluan. Että ei tarvitsekaan sanoa, että ei ikinä enää. Niinpä.
Se on kyllä totta. Ja sitten siinä pystyy just silleen, että, että vaikka sulla tulee niinku pidempiä aikakausia, että sä pidät ns. Offia, niin siitä ei ole todellakaan mitään haittaa. Just näin. Vaan sä voit niinku kasvaa fyysisesti, mutta henkisesti myös. Ja sen jälkeen sitten päättää, että haluatko sä vielä niinku mennä. Niin, ja kun se arki on kuitenkin jatkunut ihan samanlailla. Just tämä. Että mä treenaan ihan yhtä niinku kovaa, ihan yhtä paljon ja syön ihan samoja ruokia kuitenkin. Ehkä vähän monipuolisemmin nytten, mutta just se, että kun se arki on ihan samaa, niin sitten jos mä vaan lähtisin kisaprepille, niin se ei silleen hirveästi muuttaisi niin kuin sitä itse tekemistä. Mm, kyllä, just näin. Miltä susta niin kuin itsestä tuntui silloin, kun sä kerroit sun seuraajille somessa, teittä niin kuin julkiseksi, niin miltä se susta tuntui? Oliko sulla enemmän semmoinen, että koiko sä niin kuin, että jännittikö sua, vai oliko se enemmän semmoinen, että mä sain kerrottua tämän asian? No kun se oli mulle jo silleen niin selkeänä niin kuin päässä ja sitten just silleen, että jos mulla on joku juttu, minkä mä oon niin keksinyt, että mä haluan muuttaa tai tehdä, niin sitten mä kyllä teen sen. Ja sitten mä oon jotenkin siinä kohtaa, kun mä niin kuin päätän edetä sen mukaan, mitä mä oon niin kuin ajatellut, niin siinä kohtaa mä oon niin varma siitä niin kuin asiasta. Niin sitten se oli ehkä vaan semmoinen, että okei, että kun se oli jo niin, kuin niin silleen, osa mun arkea, mä en niin kuin enää ajatellut sitä, että mun on nyt koko ajan niin kuin, tiedätkö, pakko päästä kisaa, pakko. Niin sitten se oli vaan silleen, että nyt mä vaan niin kuin kerron tämän asian, että mä en nyt niin kuin tuu kisaa, kun mun alun perin piti kisaa just niin kuin ensi vuonna. Joo. Niin sitten se oli vaan semmoinen, että ei se herättänyt musta mitään silleen ihan mega suuria tunteita. No entäs sitten se herättikö se seuraajissa jotain tunteita? Saiko sä jotain palautetta tai viestejä tai minkälaista vastaanottoa sieltä puolelta siis tuli? Siis ihan supermoni fitnessurheilija on laittanut samasta niin kuin asiasta viestiä silleen, että ei oikein tiedä, että onko tämä nyt arvojen vastaista ja niin kuin, että just se, että et niinku, se yllätti mua, että tosi tosi moni, jolla on vaikka joku profiilikuva tai joku kisakuva, niin sitten mä olin heti se, että okei, tämä on semmoinen tyyppi, joka niinku on tämän lajin parissa. Tämä on semmoinen tyyppi, joka mahdollisesti vaikka kisaa nyttenkin ja sitten kuitenkin käy samaan, niinku, tai samaan aikaan noita asioita läpi. Mm. Niin se kyllä yllätti, että niinku, miten paljon myös niinku ne, jotka esimerkiksi kisaa, niin käy noita tunteita ja ajatuksia. Kyllä. Ja varmasti käy niin kuin joka ikinen fitnessurheilija jossain kohtaa, että se on ainakin meille tuttua. Kyllä. Että haluaako sitä enää tehdä vai ei, koska kyllähän se vie niin kuin tosi paljon. Ei sillä, ettei se antaisi, mutta kyllä itsekin ihan samoja ajatuksia tällä hetkellä, että ottaisi tällä hetkellä enemmän kuin antaisi. Niin, sekin sama juttu. Ja se on hyvä kyseenalaistaa välillä, kuitenkin sitä omaa tekemistä. Ja musta tuntuu, että muutenkin ehkä niinku fitnessurheilun pariin vetäytyy sen tyyppiset ihmiset, jotka sit haluaa antaa niinku ihan kaikkensa, ei ne lähde niinku puolivaloilla tekemään sitä juttua. Niin sen takia myös se on niinku tärkeää sit just vähän pohtia sitä, että no onko se nyt se aika vai ei. Joo, se on ihan totta. Joo, kun toikin on semmoinen laji. Okei, kaikki kilpaurheilu, kaikki niin kuin kilpaurheilu on raakaa ja niin kuin epäterveyttä jossain määrin, mutta se, että kun toi on kuitenkin semmoinen niin monen osa-alueen silleen, että siihen liittyy niin vahvasti se ravinto ja just sitä kautta sit se niin kuin koko elämä vähän niin kuin suppenee tietyllä tavalla. Ja kun ei ole vaan niin kuin energiaa, toki sitten vaikka jos sä oot hiihtäjä tai kilpaa uimari tai jotain, niin totta kai sun pitää niinku priorisoida ne treenit, mutta sitten, että siinä voi olla ehkä vielä eri tavalla niinku fitneksessä se, että sulla ei ole vaan, niinku, sä et vaan kykene niinku antaa itsestäsi. Mm. Joo, ja kyllä mäkin sanoisin, että kisadietillä niin ei se nälkä ollut se pahin, vaan nimenomaan se väsymys ja se, se niinku jaksamattomuus. Kyllä. Just. Et siis ihan niin kuin loppudietistä tosi vaikea hoitaa ihan niinku semmoisia arkipäiväisiäkin asioita, että kaikki muuttuu kyllä hankalammaksi. Kyllä, kun kokee, että on ihan eri ihminen jopa, niin se on niinku, siinä tulee semmoinen identiteettikriisikin, että en mä ole niinku tämmöinen oikeasti. Kyllä, kyllähän se on niinku semmoinen itse aiheutettu tietynlainen uupumus kautta masennustila ihan suoraan. Siis mutta itse asiassa toi mua ainakin niinku helpotti ihan niinku tosi paljon jaksamaan, että mä tiesin, että mä oon itse aiheuttanut sen, että silloin periaatteessa mä koin jotenkin, että mulla ei ole niinku velvollisuutta myöskään valittaa silloin siitä, että nyt mä vaan niinku painan. Kyllä. Että mä oon itse valinnut tämän tien. Ja sen voi lopettaa milloin haluaa. Niinpä, just näin. Kyllä. Miten sä sitten tällä hetkellä suhtaudut fitnessurheiluun? Onko se jotenkin muuttunut tämän kautta, kun sä päätit, että sä et välttämättä enää kisaa, vai onko se pysynyt ihan samanlaisena? Tai ylipäätään vaikka toi ensimmäinen kisapreppikokemus, onko se muuttanut jotenkin suhtautumista fitnessurheiluun?
No ehkä se, että silloin mä olin, niin kuin, kun mä itse kisasin ja mulla oli tosi vahvasti se niin kuin tavoite, niin mä olin ehkä vielä niin kuin läheisempiä semmoisten tyyppien kanssa, jotka on tosi vahvasti lajin parissa. Ja mä olin vähän niin kuin koko ajan semmoista fitness-kuplassa, että mä en niin kuin koe, että mä enää oon semmoisessa, niin kuin, että mä joka päivä ajattelen sitä asiaa, että mä joka päivä oon silleen, että okei, kisataan tälleen ja nyt mä treenaan, että mä voin vaikka kasvattaa pakaraa siksi, että mä pääsen kisaamaan. Niin kuin vuonna X. Että joo, mä treenaan, koska mä haluan kasvattaa pakaraa, mutta mä en niin kuin ajattele koko ajan, että nyt se on se joku tietty päivämäärä, että milloin se niin kuin pitää olla silleen mintissä. Niinpä, joo. Että silleen suht neutraali niin kuin suhtautuminen, ja kyllä mä en nyt tiedä, milloin tämä jakso tulee, mutta mä esimerkiksi nyt viikonloppuna menen katsoa kisoja. Että kyllä se, niin kuin, kyllä se kiinnostaa mua, ja sitten mä tykkään just seurata niin kuin paljon just jotain mun kavereita tai läheisiä, jotka on prepillä, niin mä niin kuin tosi paljon tykkään kuulla että esimerkiksi niiden fiiliksiä. Että kyllä se niin kuin kiinnostaa ehdottomasti, että ei mulla tullut semmoinen, että nyt kaikki pois. Joo. Mutta tota. Koska sekin on ihan ymmärrettävää, ja kyllä itsellä niin kuin varsinkin tuon toisen kisaprepin jälkeen tuli ihan semmoinen olo, että niin kuin niin kauas fitneksestä nyt hetkeksi, kun pääsee. Nyt se on kyllä mennyt ohi, ei ole enää, mutta... Kyllä, varsinkin jos on joutuu vetämään vaikka vähän rankemman dietin, niin helposti tulee kyllä vähän yliannostusta sitten siitäkin. Kyllä. Ja just kun ollaan tässä niin kuin hyvin puhuttu, että se enemmän tai vähemmän vaikuttaa aika moneenkin osa-alueeseen elämässä, niin miten sä Aada koet, jos, että nyt kun sä ilmoitit tavallaan siitä, että sä niin kuin et tavallaan niin kuin kisaa, niin miten se on niin kuin vaikuttiko se sun työhön jotenkin? Siis pelkästään positiivisesti, että kyllä mun asiakkaat on niinku ihan hirveästi arvostanut sitä. No ensinnäkin se näkyy myös siinä palvelun laadussa ehdottomasti, että mä pystyn olemaan paljon paljon tiiviimmin tekemisissä niinku kaikkien kanssa. Mä jaksan ja mä myös haluun olla niinku vielä enemmän jotenkin läsnä. Ja sitten ne arvostaa sitä ihan hirveästi, että kun ne aidosti oikeasti näkee, että mä elän sen mukaan, mitä mä opetan, niin sitten ne on niinku tosi silleen... Jotenkin siis arvostaa sitä paljon enemmän kuin sitten taas se, että... Et, jos mä niin kuin vaikka kisaisin, koska kuitenkin mä koen sen silleen, että no se, mikä myös niin kuin ajoi mut siihen päätökseen, oli semmoinen hirveän iso just arvoristiriita sen kanssa, että se mun arki, jos mä oon niin kuin dietillä, niin kuitenkin on aika epätervettä versus sit, koska mä en halua opettaa sillä tavalla. Niin sitten jotenkin se on myös niin kuin helpottanut sitä mun työtä, että esimerkiksi somessa mun ei tarvii nyt miettiä sitä, että totta kai kun päivitän paljon valmennusjuttuja ja haluankin tehdä sen, mutta sitten jos mä samalla päivitän omasta arjesta silleen, että okei, no mä oon syönyt tänään yhden riisikakun ja treenannut 6 kertaa ja on ihan poikki ja niin kuin hirveän huono ole ja pyörryttää ja en jaksa tehdä mitään, niin sitten siinä on niin iso se niin kuin ristiriita jotenkin, että mun on niin kuin nyt paljon helpompi myöskin niin kuin jotenkin, tai se on paljon aidompaa. Musta tuntuu, että se mun tekeminen on paljon aidompaa, koska mä itse myös teen niitä samoja juttuja, mitä mä sitten opetan. Eli nyt pystyt tavallaan niin kuin seistä nimenomaan sen niin kuin somesisällön takana niin kuin ehkä vahvemmin. Mä mitään samaistun tohon siis todella paljon. Että just kun itsekin on käynyt noita ajatuksia, että meneekö kisaamaan vai eikö mene. En ole sanonut, että en koskaan. Että voi hyvin olla, että mastareihin vielä isken lavalle kyllä, mutta katsotaan. Mutta just toi, että miten sitten tavallaan se oma työ ja sitten se somesisältö, niin se just niinku riitelee pikkasen siihen, että kuitenkin haluaa sitä kokonaisvaltaista elämän niin kuin hyvinvointia tuoda siellä omassa somessa enemmän esiin. Ja sitten mulla tuli tästä just mieleen tavallaan se, että koska teillä esimerkiksi on just vähän enemmän ehkä samankaltainen se asiakaskunta, että te haluatte nimenomaan opettaa niitä terveellisiä elämäntapoja ja elämäntapamuuttujia ja tiedätkö tällaisia, kun sitten taas... vaikka mulle voisi tehdä ihan hyvääkin se, että mä kisaisin välillä, koska sitten kun itse valmentaa kisaajia, niin sitten tavallaan se kohderyhmä nimenomaan siinä. Ja eihän sillä ole oikeasti mitään merkitystä, että kisaanko mä vai en. Ei se niin kuin millään tavalla vaikuta siihen, onko mä parempi tai huonompi valmentaja. Että kyllähän niin kuin Suomessakin on ihan Suomen parhaimpia valmentajia semmoiset, ketkä on ikinä edes esimerkiksi käynyt kisaamassa. Että eihän se siihen korreloi, mutta se on ihan totta, että sit kuluttaja katsoo vähän myös sen sisällön mukaan. Että kyllähän sekin pitää niin kuin tietyllä tavalla ottaa. Jos haluaa käyttää sitä niin kuin markkinointikanavana somea, niin pitäähän sitä tietyllä tavalla ottaa huomioon, että mitä sinne laittaa. Todellakin. Kyllä. Ja pakko nostaa tuohon ehkä se, että just kun toi niin kuin some on ehkä mennyt jo semmoiseen niin kuin tosi, että nopeasti reagoidaan, nopeasti tehdään johtopäätöksiä, ajatellaan kaikki ajatukset niin kuin tosi nopeasti, niin en mä tiedä sitten, että just, että onko se sitten vähän riski tavallaan just jättää siihen, että kyllä katsoja tavallaan ymmärtää, että vaikka hän ei itse kisaa, ei, niin se osaa valmentaa eri tavalla. Mm. Että just kun toi somekin on mennyt niin semmoiseen räjähdysmäiseen niin kuin tyyliin. Kyllä. Joo. Ja sitten kaikki halutaan ymmärtää myös tahalleen väärin, niin pitää jotenkin, niin kuin mä itse huomaan olevani niin kuin välillä ärsyttävän tarkka siinä, että miten mä nyt niin kuin sanon tämän sanan, miten mä kirjoitan sen, millä niin kuin –
energialla mä esimerkiksi sanon sen, että silleen, että kun kaikki halutaan ymmärtää väärin ja sitten niin kuin jos on joku pienikin semmoinen niin kuin kohta, mihin voi iskeä, niin sitten kyllä niin kuin tullaan. Kyllä. Ja tuon mä oon kanssa itse huomannut just siinä, että silloin kun aloitteli vaikka somea ja oli se 2000 seuraajaa, niin veteli kyllä ihan silleen niin kuin mitä sattuu sinne. Ja se oli tietyllä tavalla tosi vapauttavaa. Siis mäkin niin kuin otin kantaa esimerkiksi asioita, mä ikinä ottaisi kantaa. Mä muistan ikuisesti siis joku tämmöinen Netflixissä oleva VG-dokumentti, niin mä siitäkin vetelin kaikkea mahdollista, että siis tää tutkimus ei todellakaan pitänyt paikkaansa. Mä en enää ikinä oikeasti niinku uskaltaisi yliin siis tehdä tollaista. Sut käänseloitaisi. Ei kun jep. Ja siis totta kai tietysti siis semmoista tietoa niinku pystyy jakamaan, mihin on oikeasti niinku, vaikka tutkimuksia pohjana tai silleen, että sulla on perusta sille tiedolle. Mutta siis semmoinen ihan mitä sattuu, niin ei tulisi kyllä enää kuuloakaan, koska kyllä nykypäivänä ihmiset tarttuu tosi tarkasti ja mitä enemmän sulla on seuraajia, sitä enemmän siellä on ihmisiä, ketkä nimenomaan tarttuu pikkujuttuihin. Ja enemmän mielipiteitä. Kyllä, mutta sitten se on toisaalta myös, niin kuin, ei se ole pelkästään huono asia, että se on ihan hyväkin asia, että aiheuttaa jotain ja niin kuin reaktioita. Ja silloinhan sä oot mielenkiintoinen ihminen, kun sä aiheutat jotain tunteita. Silloin sä oot vaikuttaja. Kyllä. Nimenomaan. Kyllä, mutta kyllä siihen aika tarkasti itsekin kiinnittää huomiota, että tuntuu, että se melkein alkaa olla jo tylsää se sieltä, kun on niin neutraali. Kyllä. Joo, sitten kun niinku, mulla on kanssa just toi, että kun mulla on paljon mielipiteitä ja mun niinku päässä liikkuu tosi paljon asioita, mutta kun se on niin paljon helpompaa ja kevyempää laittaa vaan joku tiekkä puurokuva on silleen, joo, tässä on mun aamupala tai tässä on mun iltapala, koska se harvoin aiheuttaa mitään niinku semmoista. Mutta sekin voi aiheuttaa. No kyllä. Vaikuttajat joka päivä syö aamupuuroa. Miksi pitää aina syödä puuroa? Kyllä. Tuolla on varmaan kuin syömishäiriä. Kyllä. Mutta just näin. Nyt kun päästiin tähän someaiheeseen, niin siitä päästään hyvänä aasisiltana siihen, että miten sä oot päätynyt tekemään somea. Sä voit kertoa myös ylipäätään, että miten sä oot päätynyt sun työhön, jos haluat tuoda myös valmennuspuolta esille. Mutta kiinnostaisi niin kun kuulla se, kun sä oot aloittanut tosi nuorena tekemään somea, niin mikä siihen ajoi, mistä lähti, mistä mielenkiinto heräs tätä hommaa siis, kohtaan? Se oli vahinko. Okei. <Okay. laughs> Se alkoi siis silleen, että mä olin joku 11-12, kun mä niinku eko jotain IG-storea laitoin. Ja sitten se niinku julkaisufrekvenssi, onko se sana? Kyllä. On. Niin sit se vaan niinku koko ajan silleen tiivistyi. Sit 13-vuotiaan mä olin silleen, okei, mua kiinnostaa tää nyt tosi paljon. Ja jos mä vaan aloin tekee sitä, sit mä huomasin, että niinku kun mäkin on Seinäjoelta, eli pieneltä paikkakunnalta, niin ihmiset alkaa puhua. Sit mä olin silleen, onks mä niinku kiinnostava? Tai silleen, että kannattaako mun tehdä tää, kun tää selkeästi kiinnostaa ihmisiä. Ja sitten mä tein sitä niinku noin vuoden, silleen ihan perus, mitä nyt päivittelee näin. Sitten 14-vuotiaana mä tajusin, että okei, että mähän voin saada tästä rahaa. Sitten mä olin silleen, että koska mulla ei ole ikinä ollut semmoista, mitä esimerkiksi unelma-ammattia. Että mä oon tiennyt niin kuin tosi nuoresta, että mä haluan jotain hyvinvoinnin parissa. Että on se sitten ollut vaikka jotain, joku ravitsemusterapeutti tai tämmöistä, mutta ei mulla ole ikinä ollut semmoista niin kuin jotain yhtä, että mä haluan nyt olla vaikka opettaja tyyppisesti. Ja sitten kun mä niin kuin ajauduin siihen, että okei, mä tajusin sen, että somesta voi saada rahaa. Sitten mä tajusin, että okei, että munhan niin kuin pitää sitten perustaa joku yritys tässä. Niin sitten olisinkohan mä ollut, mä olin 15 sitten, kun mä perustin sen mun yrityksen. Ja sitten mä tein sitä somea muutaman vuoden, pari vuotta. Ja sitten mä jostain, niin kuin, kun mä tein siis, tai menin PT-kouluun ja se oli yhteistyö, niin sitten mä niin kuin vahingossa opiskelin, tai en nyt vahingossa, mutta siis silleen, niin kuin, että ajaudun siihen, että no mä nyt teen tämän yhteistyön, että mä opiskelen niin kuin tätä alaa ja tälleen. Ja sitten samaan aikaan toi tyyppi, kenen kanssa mä nyt teen noita valmennuksia, se mun, mikä se on, key account manager, niin sitten hän, tai itse asiassa hänen kollega otti muhun yhteyttä ja sitten just niinku kysyi, että onko ajatellut, että haluaisin niinku valmentaa ja näin. Sitten mä sanoin, no itse asiassa mä oon nyt PT-koulussa, että no ilmeisesti sitten niinku tulevaisuudessa. Ja sitten kun mä valmistun, no sitten me alettiin just niinku suunnittelemaan sitä ja puhuu vähän noista jutuista. Ja sitten kun mä valmistuin, niin sitten me laitettiin nettisivut kondikseen ja lanseerattiin mun valmennus.
Eli tavallaan niin kuin tietyllä tavalla sattumusten kautta, mutta kuitenkin. Joku punainen lanka siellä on sitten vienyt sinne. Ja aika lailla tuommoinen niin kuin lumipalloefekti ehkä niin kuin käynyt tuossa, että pikkuhiljaa vaan niin kuin tullut lisää juttuja ja niin kuin kasvanut ja näin. Se on totta. Eli aika niin kuin orgaaninen tavallaan kuitenkin toi niin kuin matka. On. Onko sulla missään vaiheessa tullut semmoista niin kuin, tai koetko sä, että toi on 100% hyvä juttu, että se on mennyt just noin niin kuin se on mennyt, vai onko sulla missään vaiheessa tullut semmoinen olo, että ei vitsi, että siinä oli jo vaikka jotain huonoa, että mä niin nuorena menin tuohon somemaailmaan. Tai onko mitään tollaisia ajatuksia tullut vai onko ollut silleen, että tämä on mennyt just niin kuin on pitänyt? No pääasiassa siis mä itse asiassa just pari päivää puhuin mun äidin kanssa viestitse, että mä oon jotenkin niin, kuin niin tyytyväinen siihen, että mä oon nuorena niin kuin lähtenyt tekemään. Että tämä on ollut niin kuin 100% oikea päätös ja näin. Mutta toki kun on niin nuorena lähtenyt ja on ollut niin kuin siis on jauhettu niin paljon paskaa ihan joka paikassa, niin kyllä mä välillä oon miettinyt sitä, että miten mä oon niinku esimerkiksi 14-vuotiaana niinku kestänyt sen ilman semmoista niinku kuitenkaan suurempaa niinku harmia. Että kyllä niinku, siis paljon olisin tehnyt asioita toisin niinku jossain asioissa tai jotain asioita olisin varmasti niinku jättänyt myöskin kertomatta, mutta kuitenkin loppupeleissä niin kyllä mä oon tosi tyytyväinen, että mä niinku lähdin. Onko sä kokenut just sen, tai sanoit just, että tosi paljon on tullut kaikkea niin kuin jauhettu paskaa ja ollut melkeinpä, voisi sanoa, että nettikiusaamista. Niin minkä tyyppistä se siis on ollut? Mitä kaikkea suhun on kohdistunut? Mistä asioista ja miten sä oot niin kuin sitä sit käsitellyt niin nuorena? Ihan kaikesta. Siis kun, tiedäks, mä oon ollut semmoinen tyyppi, joka on jakanut mielipiteitä niin kuin tosi nuoresta asti ja mun kaikkea tekemistä on kyseenalaistettu. On se sitten ollut niin kuin lähipiiri. No äiti ei ole ikinä silleen. Toki se on ollut vähän silleen, että okei, että sä et nyt 13-vuotiaan ihan voi muuttaa vielä yksin, mutta että mä kuitenkin niin kuin tuen sua. Että se on ollut kuitenkin semmoinen niin kuin tukipilari. Ihan kaikesta, siis jos mä seison väärin. Jos mä istun väärin. Jos mä puhun, niin mä puhun väärin. Mä vääntelen mun naamaa, kun mä puhun ja ihan kaikesta. Siis aika raju oikeasti. Jep. Joo, ja siis oon tehnyt muutamat rikosilmoitukset. Ja sitten, no se oli kans kiinnostava, itse asiassa nyt kun on fitness-aihe, niin joku, mulla on siis ollut aivokasva ja se on leikattu, niin joku oli siis keksinyt tämmöisen jutun, että koska, siis mä naurattaa tätä niin paljon, tää on niin huvittava juttu, siis että mä oon aloittanut fitness-urheilun, koska mulla on ollut aivokasvain ja se on tehnyt mulle jotenkin aivovamman, mikä on sitten niinku ajanut mun fitneksen pariin. Joo, tää oli huvittava. Joo. Aivovamma on jakanut fitneksen pariin. Kyllä. Tai siis aiheuttanut fitneksen pariin. Joo, mä ymmärrän, että jos sä oot niinku fitneksen parissa, niin sulla täytyy niinku jotain vähän silleen niinku viirata. Tai sä niinku, niin, se on ihan fakta, mutta silleen noin kärjistetysti ja noin kaukaa haettu asia. Niin silleen, että se oli se aivokasvain. Se oli, joo, se oli se. Miksi lähdit kisaamaan fitnessä? Aivokasvain. Niin, mutta toisaalta, koska ennen sitä kisadiettiä se on kyllä leikattu pois, että mulla ei sitä niin kuin enää ole, niin mä en tiedä, mistä tämä nyt kuitenkaan tuli sitten. Okei, eli ihan niin kuin laidasta laitaan. Aivan laidasta laitaan, joo. Palautetta osaksesi. Mua kiinnostaisi kuulla ihan just ehkä pari päivää sitten, siis nyt kun tämä jakso tulee ulos, niin tästä on jo pidempi aika kulunut, mutta kun tätä äänitetään, niin tästä on muutama päivä. Sulla tuli tämmöinen Ilta-Sanomien juttu ulos, tai ainakin minä itse näin sen vasta tässä pari päivää sitten. Niin, sä kerroit siinä just avoimesti tästä sun isän itsemurhasta ja mitä kaikkea sä oot joutunut kokemaan nuorena sen myötä. Niin koetko sä, että se on vaikuttanut jollain tavalla siihen, että miten niin kun heittomerkeissä hyvin sä oot käsitellyt just esimerkiksi somekiusaamista, koska sulla on siellä niin semmoisia radikaaleja kokemuksia. Koetko sä, että niillä on joku yhteys? Siis ehdottomasti ja jotenkin kun mä koen, että mulla on kuitenkin niin kuin tosi hyvä valmius käsitellä sille pettymyksiä ja niin kuin semmoisia raskaita asioita, niin sitten no se mikä mua on tosi paljon helpottanut, niin on ollut semmoinen niin kuin mindset, että mä oon 100 kertaa mieluummin se paskalaari ja se, jota kiusataan, kuin sitten se, joka joutuu niin kuin päivästä toiseen kantaa niinkin niin kuin raskaita tunteita kuin esimerkiksi joku kateus tai katkeruus tai viha. Että mä uskon, että ne on vielä niin kuin 100 kertaa silleen raskaampia niin kuin tunteita kuin sitten se, että mä oon se, jota niin kuin kiusataan. Kyllä. Ja toi on kyllä ihan hyvin sanottu, koska siitä jos joka päivä tuntee hirveätä määriä kateutta ja vihaa ja katkeruutta, niin voi olla aika rankkaa. Kyllä. Kyllä. Niin se on hienoa, että sä oot osannut päästää niistä irti.
Mua kiinnostaisi ehkä just kuulla tuosta, kun sä oot niin nuorena tosiaan lähtenyt tekemään tuota somea ja just kivasti kerroit, että sun äitin kanssa oot kuitenkin puhunut näistä asioista, että sulla on ilmeisesti ollut kuitenkin tukiverkosto siellä kunnossa hyvä. Mutta sitten miten niin kuin nuorena silleen, että kun ainakin niin kuin jos mä mietin, että mä oon aina ollut silleen pihalla leikkimässä ja käynyt niin kuin juhlissa ja tälleen, niin koetko sä, että sä oot jäänyt jostain tämmöisestä niin kuin paitsi, että sit sä oot tehnyt niin kuin sitä somea? En mä kyllä. En mä koe. Joo. Että kun mä oon ollut siis esimerkiksi hoidossa, kun mä olin jossain niin kuin päivähoidossa, niin mä muistan, että äidille on monta kertaa niin kuin siitä sanottu tai jossain niin kuin teksteissä on lukenut se, että mä oon mieluummin kuunnellut niiden aikuisten juoruja ja juttuja ja niin kuin keskustellut niiden aikuisten kanssa, kun sitten esimerkiksi leikkinyt. Ja sitten mä muistan esimerkiksi semmoisia hetkiä päiväkodissa, kun muut meni nukkupäiväuniin. Ja sitten mä en niin kuin jostain syystä vaan, siis mä oon maailman huono nukkupäiväunet. Mua ärsyttää se, koska mä rakastaisin nukkupäiväunet. Mä rakastan, mä pystyn. Joo, niin sitten mä olin niin kuin saanut jonkun semmoisen erityisluvan, että mä saan mennä askartelemaan jonkun hoitajan kanssa. Ja se oli siis ihan parasta, mä muistan. Niin en mä koe, että mä oon jäänyt mistään paitsi, että ehkä päinvastoin mulla on semmoinen olo, että jos mä en olisi lähtenyt tekemään niitä juttuja, niin sit mä olisin jäänyt paitsi. No mutta toihan on ihan unelmatilanne. Todellakin. Siis tosi kyllä. Hyvä. Kyllä, ja toi on vähän sama asia kuin jos mietitään vaikka fitnessurheilun kannalta, niin monet saattaa ajatella silleen, että jos nuorena lähtee vaikka kisaamaan, että on silleen, että no niin, että ton nuoruus on pilalla, että toi vaan tarkkailee, mitä se syö. Ja, kyllä. Ja, mutta kun sehän on just nimenomaan kyse siitä, että mitä itse haluaa sillä nuoruudella tehdä. Nimenomaan. Tai silleen, että jotkut haluaa aloittaa nuorena tekemään töitä, kyllä. Jotkut haluaa rellestää, jotkut haluaa kisata fitnessessä ja kaikki on ihan yhtä ok. Hyviä. Kyllä. Tai silleen, niin sitten se on niinku hassua, että joku muu päättää sinun puolesta, että onko se nyt hyvä vai huono asia. Nimenomaan. Siis mua on aina triggeröinyt eniten se, no just se varmasti, kun on saanut niin paljon sitä kyseenalaistamista ja sitä niinku semmoista epäilyä ja joutunut selittelemään aina, että mitä tekee. On se sitten ihan sama mikä asia. Niin just se, että niinku, jos ei se vahingoita kenenkään elämää eikä liity millään tavalla sen niinku kyseenalaistajan ja valittajan niinku elämään, niin miksi sitä pitää tehdä tai miksi sen pitää käyttää omaa energiaa ja aikansa siihen, että murehtii jotenkin, että mitä joku vaikka tuntematon ihminen tekee. Et se on jotenkin niinku ihan mun mielestä tosi hassu ajatus, että esimerkiksi mä käyttäisin nyt joka päivä niinku mun tunteja siihen, että mä mietin, että okei, joku tyyppi nyt tekee omaa juttuunsa ja nauttii siitä, että kun sen pitäisi nyt olla tuolla jossain baarissa esimerkiksi. Kyllä. Että niinku... Juuri näin. Sä vähän tuossa just äsken sanoit, että sä oot sun äitin kanssa jutellut paljon näistä some-asioista ja some-hommista, niin mikä hänen suhtautuminen sitten niin kun on ollut tähän sun työhön? Sä vähän tuossa pohjustit, että pääasiassa on aina tukenut, niin minkälaista se esimerkiksi oli silloin, kun sä olit 13 ja aloitit tekemään somea? Niin oliko se heti silleen, että tää on hyvä juttu vai onko sieltä joskus tullut niin kun, tai ylipäätään niin kun läheisiltä ihmisiltä? Kaikki ne mun niin kuin lähimmät tyypit on ollut aina tosi kannustavia ja silloin niin kuin aluksi, kun mä aloitin, niin ehkä äitikään ei tajunnut, että siitä oikeasti tulee niin kuin mun työ ja että se on oikeasti se mun juttu, mitä mä haluan tehdä. Niin silloin ne äiti ei ehkä osannut silleen pelätäkään myöskään, mutta kyllä mä muistan semmoisia hetkiä, että jos on ollut tosi iso jotenkin semmoisia mylläköitä ja semmoisia, että on ollut niin kuin joku hirveä paskamyrsky päällä ja sitten mä oon ollut oikeasti aika niin kuin silleen hajalla ja mulla on ollut tosi paha mieli siitä, niin kyllä se on niin kuin miettinyt. Tai se on sanonut jälkeenpäin, että kyllä se on miettinyt sen, niin kuin semmoisia ajatuksia, että onko toi nyt oikeasti hyvä. Tai silleen, että onko toi ton kaiken arvosta ehkä. Ja varmasti, koska silleen eihän nyt halua nähdä, että työ aiheuttaa tosi paljon niin kuin, vaivaa ja tuskaa just omalle näin, lapselle. Just niin näin. Ihan ymmärrettävä. Tuskasta ja paskamyrskyistä puheen ollen, niin seuraatko sä itse niin kuin anonyymipalstoja tai näitä? Siis mä oon tehnyt semmoisen eston, että mä en saa mennä mitään lukemaan, mutta tulee näitä herkkiä hetkiä, heikkoja hetkiä. Esimerkiksi silloin, kun toi Ilta-Sanomien juttu tuli, niin mä olin silleen, että okei, mulla oli ollut silleen pari viikkoa siinä vähän haastavat ajat, että mä olin ollut tosi väsynyt ja mä olin niinku miettinyt tätä asiaa ja stressannut, että okei, noin niinku iso asia tulee silleen julki niin niinku rehellisesti. Ja sit yksi ilta. Meitsi menee lataan jodelin. Sitten mä luin siellä niinku ekat muutamat jutut silleen, mitä tuli. Mä olin silleen, että niinku, mitä vittua mä teen täällä? Tai silleen, niinku, että ihan oikeasti, että
miksi mä teen tän itselleni? Tai silleen, että ne ihan sama, luen mä näitä tai en, ne jauhaa siellä, että ei tää niinku auta ketään, varsinkaan mun omaa oloa. Ja se mun yksi läheinen itse asiassa vitsailikin, että se mitä laittaa niinku mut tyyli iPhoneissa jotenkin silleen, että on niinku lapsikäyttäjä, että saa niinku, se toinen saa silleen määräillä, että mitä sä latailet siellä, niin se laittaa sinne niinku bännit jodeliin ihan eka. Ja mä olin vaan, että joo, kiitos. Kiitos pelastuksesta. Kiitos pelastuksesta. Jep. Mm. Ja noi on kyllä just se, että ihan sama, niin kuin varsinkin jos miettii jotain Facebookia ja vaikka Iltalehden jotain kommenttiosiota, niin silleen ihan sama, mikä se aihe on, niin siitä keksitään aina jotain negatiivista. Tai TikTokin. Tai TikTok. Siis vaikka se olisi joku vastasyntynyt lapsi ja joku, tiedätkö, silleen koiranpentu, jep, niin tyyli niistäkin. Miksi olet hankkinut koiranpennu? Miksi olet hankkinut lapsen? Siis siellä on niinku uskomatonta. Ja sitten kun katsoo vielä niinku se on niin välillä myönnän, itsekin käyn kyllä katsoa, ja siihen jää vähän koukkuun. Mm-hmm. Että kun sä katot niitä kommentteja, että okei, no miten tämä jatkuu? Okei, miten tähän on niin vieläkin reagoitu? Jep. Uskomatonta. Kyllä. Sitten kun ne vetää, niin kun sit se juttu menee niin aivan täysin. Puhutaan jostain koirasta, sitten se on yhtäkkiä ne väittelee jostain lentokoneista, silleen niin kuin jostain ilmastokriiseistä. Että kun se menee niin kuin silleen täältä tänne ja tänne ja tänne ja tänne joka paikkaa, niin mä oon ihan silleen, että miten te edes saatte niin kuin X-asiasta, vaikka just jostain koiranpennuista, vietyy sen keskustelun johonkin ilmastokriisiin. Niin, kyllä. Se on just tota anonyymi palstan taikaa. Joo. Mä haluaisin ehkä tietää just tänne, että mitä niin kuin jos sä et tekisi nyt somea, etkä tuota valmennustyötä, niin osaisitko sä veikata tai onko sulla jotain semmoista niin kuin ajatusta, että mitä sä tekisit? Ei. Ei. Ei mitään. Se oli siinä. Seuraava kysymys. Saisit työtön. Mä heitin siis läpällä. Mä en muista tai kelle mä selitin, mutta mä olin se, että mä en niin kuin tiedä. Siis jos tää vietäisi multa, niin mä en niin kuin vaan tiedä. Mä ei kiinnosta mikään muu. Mm-hmm. Mä niinku koen, että tää on niin 100% mun juttu, niin mä en tiedä, kun mä oon ollut siellä, että okei, mä kiinnostais olla poliisi, sit mun joku ystävä oli silleen, joo, että sinäkö poliisi tyyli, mä en siis uskalla kävellä illalla 200 metriä kotiin, mä oon silleen, joo, bolttia, mä oon siis ihan paskatousus tuolla, kun mä kuljen niinku päivisinkin, ja mä pelkään ihan kaikkea, niin siis jos mä olisin poliisi, mä varmaan juoksisin niitä rosvoja karkuun. Mm. Silleen kiitos paljon, niin. Poliisitäti avusta. Joo, eli sä olisit työtön ja kirjoittelisit Iltalehden kommenttiosioon. Joo, kyllä. Varmaan näin. En tiedä, varmaan jotain niinku, no ehkä mä sitten opiskelisin ravitsemusterapeutiksi tai jotain. Mm. Mm. Eli sama ala. Sama ala, joo, mutta sit mä en tiedä taas kiinnostaisiko mua sekään. Joo. No, mutta onneksi ei tarvii nyt, että sä voit olla siinä. Nimenomaan. Tämä oli hypoteettinen kysymys. Koetko sä sitten, että sä haluaisit vielä jollain tavalla niin kuin tuonne fitnessurheilun pariin niin kuin jotakin muuta kautta kuin sit itse kisata? Esimerkiksi nyt kun sä valmennat, niin onko sä vaikka miettinyt, että sä haluaisit joskus tulevaisuudessa valmentaa sinne esimerkiksi kilpailijoita tai jotakin muuta kautta? Vai koetko sä, että nyt on niin kuin just hyvä näin? Tai onko sulla jo niinku jotain, jotka on kiinnostuneet valmennettavista, niin esimerkiksi kisaamisesta? Ei ole niinku semmoisia, jotka haluaa kisata. Enkä mä koe, että se on niinku semmoinen ehkä, mitä mä haluaisin. Että mä en välttämättä niinku haluaisi niinku valmentaa fitnessurheilijoita. Mm. Että jotenkin siinä on vielä niinku niin super iso vastuu. Mm. Ja sitten, en mä tiedä. Siis se ei mua silleen niinku ehkä kiinnosta. Tai että mieluummin mä niinku oon just se, joka niinku oikeasti, että aloitetaan niin kuin silleen, voi olla kokeneempia tai sitten ihan aloittelevia treenaajia ja just silleen niin kuin just sitä semmoista itsevarmuutta ja semmoista niin kuin, että niin kuin ne asiakkaat silleen jotenkin osaa niin kuin kaivaa sen oman potentiaalin sieltä, niin ehkä sitä kautta niin kuin, tai sen tyyppinen valmentaminen mua kiinnostaa enemmän kuin sitten fitneksen parissa. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin eihän mä voi tietää, niin kuin, että tuuks mä kisaa vielä joskus, mutta en varmasti moneen vuoteen. Mm. Ja sitten just aina pääsee kuitenkin, sullakin on paljon tuttuja, ketkä kilpailee, niin aina pääsee katsoa kisoja ja tiedätkö vähän fiilistelemään. Niin, kuin niin että on jollain tavalla tavallaan niin kuin mukana siinä, mutta ei välttämättä tarvitse sitä omaa toimintaa niin kuin kuitenkaan. Että mäkin tykkään kyllä katsoa kisoja, mennä katsoa huoltamaan. Yep. Ihan siis super, mä eläydyn siellä huoltajana ihan siis melkein enemmän kuin se, että mä olisin itse siellä kisaamassa. Niin. Siis meidän pitää sanoa joskus tehdä silleen, kun me ollaan molemmat silleen, että ei todellakaan kisaamaan enää, että mennään joskus yhtä aikaa vielä. Mä voin tulla huoltaan. Sanoitko nyt tämän julkisesti oikeasti? Älkää ottakaa tätä totena, mutta
Siis joskus tiedätkö vaikka 5 vuoden päästä. Okei. Okay. Huomaa, että meillä on sitä aika iso ikäero niin, myös. Niin, mutta mehän on masters silloin myös. No niin. Me ollaan vain eri masters-sarjoissa, mutta. Eli tässä pitää pitää itseänsä ihan kondiksessa sitten. Harmi ei ole mitään muita syitä pitää itseänsä kondiksessa niin. Kuin okay. Tämä betoni. Siis tämä oli vaan tämmöinen mun hetken mielijohde, mutta tota, pidetään onks mielessä. Onko tämä korvan taakse? ei ole lyöty. Aina, hei, onko sulla jotain tulevaisuuden suunnitelmia, että mihin sä haluaisit esimerkiksi tuota sometyötä, valmennustyötä niin kuin viedä? Että onko sulla tähtäimessä joku next level tai mihin sä niin kuin oot menossa? No siis ihan eka se, että mä haluan niin kuin saavuttaa kaiken, mitä mä voin niin kuin tässä kohtaa saavuttaa. Tai silleen, että mä haluan tietty kasvaa yrittäjänä, auttaa mahdollisimman monia ihmisiä ja koko ajan isommin ja fiksummin tehdä asioita. Mm. Et ehkä nyt, mulla on siis nyt sellainen tavoite. Ensinnäkin mä oon ottanut itselleni lukujärjestyksen. Voitteko kuvitella, kalenterissa lukee tietyt ajat, milloin mä teen tiettyjä asioita. Se täytyy nyt ihan eka opetella kuntoon, koska munhan päivät on silleen, että joo, mä teen puhelimen, editoin tämän videon, sitten mulla läppäri auki, vastaan viesteihin, toisella välilehdellä muokkaa ohjelmia. Sitten tyyli yksi näyttö on, sillä mä teen jotain, en edes tiedä mitä. Tyyli julkaisen jotain videoa, sitten mä teen jotain tekstityksiä, niin kuin teekö samaan aikaan kaikkea. Et se on semmoinen niin kuin hallittu kaos, ei välillä niin hallittukaan. Niin se on nyt niin kuin ihan eka tavoite. Pakko kysyä tämä klassinen, mistä hyvin monen kanssa ollaan pohdittu. Käytätkö paperikalenteria vai puhelimen kalenteria? Puhelin. Mitäs Veera? Paperi. Paperi. Ei, mutta siis, paperi! Kyllä. Ei, mutta ihan oikeasti mua dissataan aina, kun mulla on se fucking paperikalenteri. Mutta kun mä en pysty luopumaan siitä. Ja mä ymmärrän sen tosi hyvin, että siirrytään digitaaliseen elämään. Ja että kaikki löytyy kaikista tyyliälylaitteista, mitä sulla on. Mutta kun mä vaan tarviin sen, että mulla on se koko viikko sama. Paperilla auki näin. Mä voin vähän piirrellä sinne. Joo. Ja tiedätkö, silleen mä niin kun käsitän sen silleen, että se on mun nenän eessä konkreettisesti paperilla. Sitten mä oon silleen, tältä mun kokonaisviikko näyttää. Vaikka kyllähän mä nyt koko viikon saisin tietokoneeltakin auki. Mutta esimerkiksi puhelimen kalenteri ihan hirveä, ei ainakaan sitä. Ja siis mua pelottaa se, että mä vahingossa tavallaan poistan. Sitten mä oon silleen, että minkä mä nyt poistin sieltä, että missä välissä oli mikäkin. Ja munkin päivät saattaa olla silleen, että mä oon tunnin tuolla. Sitten mulla on just niin kuin 46 minuuttia aikaa siirtyä siihen seuraavaan paikkaan. Niin mä en luota siihen puhelimeen. Mulla täytyy olla kans toi. Jep. Mutta sitten se on toki paha, että kun se joskus unohtuu tai häviää. Mulla siis yhden kerran ihan kauhea tilanne. Mä olin salilla ja sitten mulla oli kalenteri mukana ja se, jostain syystä mä otin sen pois niin kuin mun repusta, kun mä menin treenaa. Ja sitten mä olin himassa silleen, tästä on siis useampi vuosi aikaa. Sitten mä olin silleen, että mun kalenteri on hävinnyt. Että mä en muista yhtään, mitä mulla huomenna ees. Mä en tiedä mitä, että mulla ei ole elämää. Pahin painaja. Ja siis sit mä olin silleen, että missä hitossa se on. Siis se oli, sit mä menin vielä penkoon, mä menin takaisin salille, mä menin penkoossa mun kaapin. Mä olin silleen, ei se ei ole täällä, se ei ole täällä. Mä kävin koko salin läpi. Sitten mä onneksi menin sinne mun kaapille vielä niin kuin viimeisen kerran katsoa silleen. Niin se oli, tiedätkö, silleen sitä seinää vasten silleen pystyssä. Ja samanvärinen kuin se seinä vai? Niinpä tietenkin. Ja sit mä olin silleen, mutta se oli paha. Mutta sen jälkeen ei ole jäänyt eikä hävinnyt. Ei hävinnyt enää. Kyllä. Mutta kande olla silleen molemmat. Sitten on niinku vähän niin kuin semmoinen niinku varmuuskopio. No molempi parempi. Kyllä. Jep. Kyllä. No sitten mä haluttaisiin tähän loppuun. Me yleensä aina kysytään meidän vieralta joku vinkki tai elämän ohje. Niin säkin oot tehnyt hienoa uraa ja isoja päätöksiä ja vaikka mitä. Niin mitä vinkkejä sä antaisit henkilölle, jotka pohtii tai on jonkun suuren muutoksen partaalla elämässä? Että miten saada tehtyä jotain tommosia niin kuin suuria päätöksiä ja miten päästä ehkä sitten eteenpäin muutoksista? No ainakin mä itse aina pyrin eka miettimään sitä, että mistä nämä niinku fiilikset on tullut, että mä haluan muuttaa jotain. Koska mä oon myös sellainen tyyppi, joka niinku vähän koko ajan hakee jotain muutosta, vaan sen takia, että mä tarviin semmoista niinku dopamiinia koko ajan. Että ehkä niinku, no riippuu tosi paljon niinku tilanteesta ja asiasta, mutta silleen just, että onko tämä nyt sitä, että mua oikeasti häiritsee tämä asia, vaan mä haluan vaan jotain muutosta. Jos se on sitten, että se häiritsee se asia, niin sitten just se, että kukaan ei tule sitä niinku päätöstä sun puolesta tekemään, tai kukaan ei niinku tule edistää tätä asiaa sun puolesta. Ja sitten ehkä se, että mieluummin mäkin niinku ajattelen sen silleen, että mieluummin mä teen sen niinku päätöksen heti ja meen niin kuin alan heti silleen rakentaa sitä asiaa ja niin kuin niin rakentaa sitä asiaa silleen eteenpäin ja niin kuin menee sen asian kanssa eteenpäin edistää sitä, kun sitten se, että mä niin kuin käytän mun just energiaa ja aikaa siihen, että mä mietin, että no vitsi, mua häiritsee tämä asia, mutta mun pitäisi tehdä sille jotain, koska
se on vielä paljon raskaampaa kuin sit se, että okei, nyt niinku kertasysäys, sit vaan niinku eteenpäin. Että silleen, että jos tietää, että se niinku vaikka joku, ihan sama mikä päätös se on, että jos se tulee olemaan siellä edessä jossain vaiheessa, niin minkä takia sitä sit vaan niinku lykkää, koska se siellä niinku takaraivassa jyskyttää kuitenkin. Kyllä, ja toi pätee hyvin kyllä niinku just ihan kaikkiin päätöksiin, mitä on kyllä tulossa, että ihan aiheesta riippumatta. Kyllä. Ja mä ainakin tykkään itse, niin kun itse käytän sitä, että mä kirjoitan siis paperille tosi paljon. Paperille, ei puhelimeen muista. Mä oon vähän old school. Minkäs ikäisiä täällä olikaan täällä studiossa? Mut sit mä myös siis sanon omille valmennettaville tosi paljon että ota se kynä ja paperi, jätä se puhelin. Siinä on niin se iso auttaa juttu, että sit sä lähet kattoo jotain Instagramia, selailet sitä. Siis kyllä. Otat sen kynän ja paperin hetkeksi, sä voit olla ilman sitä puhelinta. Kirjoitat niitä asioita, miksi mä haluan tämän muutoksen tehdä. Ja sit pahimmat skenaariot. Ja sitten se, että mitä se niin kuin parhaimmillaan voi niinpä kuitenkin tuua sulle lisää. Ja tuossa se konkretisoituu yleensä tosi hyvin, kun sä kirjaat ylös, että pahin skenaario, mitä voi käydä, se ei yleensä ole kovin paha. Se. Siis kun ihmiset, niin kun, ja mä ymmärrän, mä itsekin siis ihan pahimmasta päästä semmoinen etukäteistressa. Ja siis vaikka joku, tiedätkö, lentokone, että mä oon silleen, että ei hitto, että ohistaa niin paljon mennä lentokoneeseen vaikka. Sitten mä oon silleen, että mikä on niin kuin pahinta, mitä mulle voi käydä siellä. Tai siis silleen, koska mä en pelkää sitä itse lentämistä, vaan mä pelkään sitä, että mä oon suljetussa tilassa, jos on paljon ihmisiä. En siitä lentämistä. Sitten mä oon silleen, että no saa vähän ahistaa. Silleen, kuolenko mä siihen en. Niin, nimenomaan. Niin se usein on. Kyllä. Joo. Niin, katkaisee ne kelat niin kuin hyvän sään aikana vielä. Just näin. Kyllä. Hyvä, hei, kiitos tosi paljon, kiitos Aada, kun olit meillä vieraana. Saatiin kiitos, hyvä kauden ensimmäinen jakso tästä aiheeseksi. Ai, tämä tulee ekana? Kyllä, olit meidän ensimmäinen. Mikä päivä tämä tulee? Ei vielä sanoa tarkasti. Ei vielä tiedä. Mutta kun tämä nyt on tullut ulos, sä oot katsellut tämän, niin kiitos, että katsoit. Mut me lopetellaan tähän ja ensi keskiviikkona palataan sitten uuden jakson parissa. Yes. Super, kiitos. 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 Moi moi.